Marraskuun rankkasateiden piiskatessa Suomea. Mamman pojat köllöttelevät visusti sisällä kodin lämmössä. Samaan aikaan toisaalla. Leveli Fight Night November Rain kutsuu Suomen kovimmat alfat Keravan Ahjolle seuraamaan Suomen trendaavinta ottelutapahtumaa 11. marraskuuta kello 18 eteenpäin. Kyseessä on suorastaan Suomessa ennen kuulumaton sensaatio, jossa nähdään laaja kirjo nyrkkeily- ja potkunyrkkeilyotteluita. Myös väliaikaviihde on taattu, kun otteluiden välissä lavalle nousee musiikkialan kirkkaimmat tähdet. Opa, Bulle, Taisto Tapulist, Hukas ja Penton. No huuhuu. Nälkäkään ei pääse yllättämään, kun lähiruokamyymälä Kotitila tarjoilee maukkaampia herkkujaan sopuhintaan sekä ottelijoille että katsojille. Tapahtumassa nähdään seuraavat ottelut. Samuel Rintala vastaan Miro Gös. Ahmad Hammoud vastaan Makvan Azar. Joni Petteri Oksanen vastaan Bruno Henriquez. Getuar Rexhepi vastaan Raza Abubakir. Hussein Orono Yusuf vastaan Jussi Jusu Kontio. Amir Husseini kohtaa Abdi Dynamitin. Makamed Maga Gadiev vastaan Rolf Rosvorolfi Ruusuviita. Tämä ottelu käydään K1 ammattilaissäännöillä 3x3 minuuttia. Ja illan pääottelu käydään nyrkkeilysäännöillä 6x2 minuuttia, jossa vastakkain ovat jo 4:ttä kertaa Leveli Fight Nightissa otteleva Sami Alkhalab vastaan MMA Joensuun Nikita Andru. Ja juonnosta vastaa Myyrmään samaani Slim Mill sekä supersuosittu Molly Cast. Lippuja tapahtumaan on vielä jäljellä, mutta toimi nopeasti, sillä paikkoja on todella rajoitetusti. Liput maksavat 39,90 kappale, ja ne on ostettavissa Leveli Shop-sivustolla. Mikäli haluat kaveriporukan kanssa hieman irroitella, on tapahtumassa myös erilliset VIP-pöydät, jotka sijaitsevat korotetulla tasanteella ottelukehän yläpuolella ja ovat varustettu omalla catering-tarjoilulla. Hinta yhdelle pöydälle on 500 €, ja se sisältää 5 henkilön pääsyliput. Are you ready for November Rain?